Mikä meininki? Ei tässä mitään, katsellaan. Noustaan 100 metrin korkeuteen pyörimään. Ei oo korkeampaa kuin kammoa enää. Vähän jotenkin alkaa silleen, että pitäis puristaa. Joo, jotenkin nyt on Vittu kun ei... Kyllä tässä nyt ihan kunnolla. Vittu näin laitteet, kelaanko tästä puri joo? Ei vittu. Tää on ihan ei mä edes ylhäällä vielä nyt. Ei vittu hei. Ei vittu Hei, tuo 100, tuo kuva. Tuolla on joku... Pitäis vaikka vähän heittää. Joo. Kohta ollaan ylhäällä. Kyllä korkeampaa kuin kammoa nyt kyytiin. Ei tää oo. Tähän tuu ikinä. Vittu, en tuu Aivan vitun kipeätä vittu. En tiedä, vittu on tää. Yhdellä vitun vuokuvalilla 100 metrin korkeudessa. Laskeudu joo. Ei helvetti. Mennään vielä alaspäin vaan vittu, mulle riittää. Meikä puristaa vittu ihan kipeästi tätä vittu, ihan vittu. Mut voi helvetti. Aika moista vittu.